Oikein hyvää päivää täältä valtioneuvoston linnasta jälleen ja tervetuloa hyvät katsojat ja kuuntelijat sekä median edustajat hallituksen tiedotustilaisuuteen. Hallitus on yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa todennut, että maassa vallitsevat poikkeusolot ja tehnyt hetki sitten valtioneuvoston istunnossa asiasta päätöksen. Samoin hallitus on antanut eduskunnalle esityksen ravitsemisliikkeiden väliaikaisesta sulkemisesta. Pääministeri Sanna Marin ja työministeri Tuula Haatainen kertovat tästä tilanteesta tarkemmin. Paikalla ovat asiantuntijoina myös alivaltiosihteeri Timo Lankinen valtioneuvoston kansliasta sekä hallitusneuvos Liisa Huhtala työ- ja elinkeinoministeriöstä. Ja tämä tilaisuus tulkataan jälleen suomenkieliselle viittomakielelle. Tulkkeina ovat Outi Uosukainen ja Kaisa-Maija Rauha. Ja samoin ruotsinkielinen simultaanitulkkaus löytyy Yle Areenan palvelusta. Mennään varsinaiseen asiaan ja pääministeri aloittaa. Olkaa hyvä. Arvoisat tiedotusvälineiden edustajat, hyvät kuulijat. Valtioneuvosto on tänään 1. maaliskuuta todennut yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa, että maassa vallitsevat poikkeusolot valmiuslain 3. pykälän 5. kohdan mukaisesti. Maassa vallitsevat siis poikkeusolot vaikutuksiltaan erityisen vakavaa suuronnettomuutta vastaavan hyvin laajalle levinneen vaarallisen tartuntataudin perusteella. Poikkeusolot todetaan samoin perustein kuin vuosi sitten 16. maaliskuuta 2020. Tässä vaiheessa ei ole välitöntä tarvetta valmiuslain perusoikeuksia rajoittavien valmiuslain toisen osan toimivaltuuksien käyttöönotolle. Hallitus kuitenkin katsoo, ettei näiden toimivaltuuksien käyttöönottoa voida sulkea pois, sillä niiden käyttötarve riippuu epidemian kehityksestä lähiaikoina. Hallitus käsittelee tilannetta seuraavan kerran tämän viikon keskiviikkona. Hallitus myös arvioi, että valmiuslain 15. luvun säännöksiä 106. pykälän ja 107. pykälän osalta on välttämätöntä alkaa soveltamaan poikkeusolojen toteamisen jälkeen. Pykälä 106 koskee hallintoviranomaisen viestintää poikkeusoloissa ja pykälä 7 toimivallan ratkaisemista. Valtioneuvosto on antanut tänään eduskunnalle perustuslain 23. pykälän nojalla hallituksen esityksen laiksi majoitus- ja ravitsemistoiminnasta annetun lain väliaikaisesta muuttamisesta. Esityksen sisältö on, että ravitsemisliikkeiden tilat suljettaisiin asiakkailta määräaikaisesti 3 viikoksi. Lailla on tarkoitus tulla voimaan 8. maaliskuuta ja se olisi voimassa 28. maaliskuuta saakka. Laki ja sen voimaantulo ovat kuitenkin riippuvaisia eduskunnan käsittelystä ja hyväksymisestä. Eduskunnan puhemies on arvioinut, että lain käsittelyyn tarvitaan vähintään 4 päivää. Ravitsemisliikkeiden määräaikaisella sulkemisella pyritään hidastamaan epidemiaa osana muita päätettyjä toimenpiteitä. Tautitilanne on vakava ja paheneva. Siksi hallitus katsoo välttämättömäksi, että vähennämme fyysisiä kontakteja kaikkien käytettävissä olevien ja käyttöön otettavien toimenpiteiden kautta. Vetoan nyt jokaiseen kansalaiseen. Suojellaan omaa, läheisten ja kanssaihmisten terveyttä. Vältetään paikkoja ja tilanteita, joissa kontakteja voi syntyä. Pidetään etäisyyttä, huolehditaan hygieniasta ja käytetään maskeja. Jokainen voi vaikuttaa siihen, millaiseksi kevät ja kesä muodostuvat. Kiitos, että välität ja toimit vastuullisesti. Ja nyt annan ministeri Haataiselle puheenvuoron. Hän kertoo tarkemmin tästä ravintolakokonaisuudesta, niistä rajoituksista ja siitä, miltä osin rajoituksia sitten ei olisi. Hyvät toimitusten edustajat, hyvät kuulijat. Kuten pääministeri juuri äsken totesi, hallitus on tänään antanut eduskunnalle esityksen, jolla ravintolat ja muut ravitsemisalan yritykset suljetaan asiakkailta väliaikaisesti 3 viikoksi. Lain on tarkoitus tulla voimaan 8. päivä maaliskuuta tänä vuonna ja se olisi voimassa 28. päivä maaliskuuta saakka. Lain voimassaolon aikana ruoan ulosmyynti asiakkaille on edelleen sallittua siten, että ruokaa voi tilata ravintolasta ja sen voi noutaa sieltä. Väliaikainen sulku koskee kaikkia ravitsemisalan yrityksiä alueilla, joissa se on välttämätöntä epidemian kiihtymisen katkaisemiseksi, eli epidemian leviämis- ja kiihtymisalueilla. Maakunnista, joissa väliaikainen sulku on voimassa,
säädetään valtioneuvoston asetuksella. Asetus annetaan lain voimaantulon yhteydessä. Leviämis- ja kiihtymisalueilla suljettavia ravitsemisyrityksiä ovat kahvilat, ravintolat, pubit, baarit, yökerhot, eli kaikki ravitsemisyritykset, jotka ovat avoinna yleisölle. Sulku koskee myös terasseja. Poikkeuksena ovat ainoastaan ravintolat, jotka eivät ole avoinna yleisölle. Sulku ei siis koske esimerkiksi vanhainkotien ruokaloita tai henkilöstöravintoloita. Maakunnissa, joissa koronavirusepidemia on perustasolla, ravitsemisyritykset voisivat olla jatkossakin avoinna asiakkaille. Näiden yritysten on noudatettava rajoituksia, jotka on annettu tartuntatautilailla ja sen nojalla. Lain sisältö on siis käytännössä sama kuin viime keväänä, jolloin ravitsemusyritykset suljettiin vastaavalla tavalla. Työ- ja elinkeinoministeriö valmistelee myös kiireisesti tukimallia kohtuullisesta korvauksesta yrityksille, joihin sulkutoimenpiteet kohdistuvat. Valmistelua tehdään elinkeinoministeri Mika Lintilän johdolla. Kiitoksia ministereille alustuksista, ja nyt me siirrymme sitten suoraan median kysymyksiin. Ja ensimmäisenä puheenvuoroa on pyytänyt Hanna Grosteen Iltalehti. Pieni hetki. Nyt Hanna Grosteen täältä katosi. Otetaan tässä välissä Elina Kervinen Helsingin Sanomista. Ole hyvä. Juu, hei, kiitos kysymysvuorosta. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Ole hyvä ja jatka vain. Joo, kysyisin ihan sellaista. Tavallinen kansalainen varmaankin tässä vähän miettii, että millä perusteella ravintolat on nyt elinkeinona sillä tavoin erilaisia, että niiden sulkeminen vaatii tämän poikkeusolojen toteamisen, mutta esimerkiksi nämä kuntosalit tai kylpylät ei, ja ne pantiin tähän tartuntatautilakiin. Ja tälle sitten jatkokysymyksi, että miksi niin kuin ravintoloita ei, sitä sulkemismahdollisuutta ei kirjattu tähän tartuntatautilakiin, kun siihen isompi muutos tehtiin. Kiitos. Kiitoksia. Hallitus on arvioinut tartuntatautilakia, kun sitä on hallituksessa käsitelty useankin otteeseen viime syksyn puolella. Ja tuolloin käsittelimme myös tätä ravintolakokonaisuutta osaltaan siihen, että ravintolat eivät ole tartuntatautilain piirissä niiltä osin kuin nämä muut yritykset ovat. Syyt ovat kahtinaiset. Ensinnäkin se, että meillä on jo tuossa vaiheessa ollut erillistä säännöstä ravintoloille, eli ravintoloiden muun muassa aukioloja, anniskeluaikoja, asiakaspaikkoja on jo muulla lainsäädännöllä tuolloin rajoitettu, kuten tälläkin hetkellä rajoitetaan. Eli meillä on ollut käytännössä viime keväästä lähtien se tilanne, että ravintoloiden osalta tätä sääntelyä on tehty jatkuvasti. Niin viime keväänä tämän täyssulun osalta, kuin sen jälkeen sitten näitä anniskeluaikoja, aukioloaikoja ja asiakaspaikkamääriä rajoittamalla. Kävimme myös keskustelua siitä, että onko kohtuullista asettaa yksittäisiä viranomaisia näin suurien päätöksiä tekemään. Ja hallitus arvioi viime syksynä, että tämä on niin iso kokonaisuus, että tämä ravintoloiden säännöstely, aukiolojen, asiakaspaikkamäärien tai anniskeluaikojen säännöstely on suunta pitää valtioneuvoston käsissä, eli siis valtioneuvoston asetuksella näitä tälläkin hetkellä voidaan tehdä. Yhtä lailla katsomme, että tämä täyssulku tehdään nyt samoin perustein kuin se tehtiin viime keväänä, eli käytämme sitä samaa välinettä lainsäädännöllisesti kuin viime keväänä käytettiin, mutta tämä menee nyt eduskunnan käsittelyyn ja eduskunta omalta osaltaan tätä kokonaisuutta arvioi. Mutta ei siis ole niin, että ravintoloita ikään kuin ei säänneltäisi. Meillä on myös tartuntatautilaissa ravintoloita sääntelevia pykäliä, mutta tämän kokonaissulun osalta tämä annetaan pykälän 23 nojalla, perustuslain nojalla. Kiitoksia. Ja nyt sitten uudestaan Hanna Grosteen Iltalehti yritetään. Ole hyvä.
No niin, hei. Kysyisin pääministeri Marinilta siitä, että onko nyt tullut selvyys sitten tähän, kun sosiaali- ja terveysministeriö ja sitten Etelä-Suomen aluehallintovirasto on ollut aika eri mielisiä tästä tartuntatautilain pykälien merkityksestä, eli tuleeko sulkea kokonaan esimerkiksi kuntosali, niin onko tästä tullut selvyys? Onko avi tulkinnut väärin lakia ja miten tässä toimitaan? No ensinnäkin totean sen, että kansalaisten näkökulmasta ja näiden yritysten näkökulmasta, jotka nyt pohtivat, että mitä tapahtuu, niin heidän näkökulmastaansa on tietenkin kohtuutonta se, että meillä on eri tahoilla erilaisia käsityksiä lainsäädännön tulkitsemisesta, ja tältä osin pyydän anteeksi kaikilta heiltä, jotka tällä hetkellä joutuvat elämään epävarmuudessa sen vuoksi, että tätä tulkintaerimielisyyttä on. Tiedän, että sosiaali- ja terveysministeriö ja aluehallintovirasto etsivät tähän kokonaisuuteen paraikaa yhteneväistä tulkintaa. Kuitenkin päätösvalta on aluehallintovirastolla, eli on todettava se hyvin selkeästi, että aluehallintovirasto on päätöksentekijä, mutta tätä lain kokonaisuutta ja tulkintaa käydään paraikaa näiden toimijoiden välillä. Ja uskon näin, että tähän ratkaisu saadaan ja toivottavasti sellainen ratkaisu, joka on yhdensuuntainen ja yhdenlainen tulkinnaltansa. Mutta tämä tilanne on kohtuuton ihmisille ja tämä tilanne on kohtuuton erityisesti näille yrittäjille, jotka tällä hetkellä odottavat sitä varmuutta, että miten tämä tilanne nyt sitten ratkaistaan. Mutta tämä tilanne tullaan ratkaisemaan tämän päivän aikana ja huomenna siitä tiedotetaan. Kiitoksia. Seuraavana kysyy Juha Kaija, MTV-uutiset. Ole hyvä. Juha Kaija, kuuletko? Nähtävästi ei. Otetaan Jussi Virkkunen, Kansan uutiset. Ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Kysyisin tällaista, kun ravintolat nyt menevät kiinni ja on puhuttu sulkutilasta ja maassa on ihan poikkeusolot, niin minkä takia tämä sulku koskee vain ja ainoastaan ravintoloita? Monissa Euroopan maissa on laitettu monia ei-välttämättömiä kauppoja, kuten vaatekauppa esimerkiksi kokonaan kiinni lainsäädännöllä, niin onko tällaista harkittu, ja jos on, niin miksi siihen ei ole lähdetty? Nyt en kuullut tätä kysymystä viimeistä osaa. Mihin viittasitte, kun viittasitte muihin Euroopan maihin? Siis, että on puhuttu tällaista, että on ollut ei-välttämättömiä liikkeitä, kuten vaatekauppojen sulkemisia, niin onko tällaista harkittu Suomessa, kun nyt laitetaan pelkästään ravintolat kiinni? Kiitoksia kysymyksestä. Suinkaan ei ole niin, että meillä olisi tilanne, että meillä vain ravintolat olisivat kiinni 8.3.–28.3., vaan nyt pitää ymmärtää ja nähdä tämä iso kokonaisuus. Eli 8.3. meillä alkaa sellainen sulkutila, jolloin meillä ovat kiinni julkiset tilat, käytännössä siis esimerkiksi museot, kirjastot, monet sellaiset julkiset tilat, joissa muutoin olisi ihmisiä. Eli nämä julkiset tilat ovat jo tällä hetkellä kiinni ja nämä ovat tämän ajanjakson kiinni. Sen lisäksi meillä siirtyy toinen aste etäopetukseen, perusaste etäopetukseen ja korkeakoulut etäopetuksessa hyvin pitkälti jo tällä hetkellä ovat. Eli myös kaikkien yläluokkien ja siitä vanhempien osalta ollaan etänä eikä silloin näitäkään tiloja käytetä. Yhtä lailla meillä on tartuntatautilain mukaisesti mahdollista sulkea myös yksityisiä muita tiloja, ja ne ovat erikseen laissa lueteltu, ja näidenkin tilojen osalta siis toteutuu sulku, eli nämä tilat on tarkoitus sulkea 8.3. alkaen. Siellä on muun muassa yksityisiä kuntosaleja ja vastaavia tiloja, joita suljetaan. Meillä ei ole tällä hetkellä lainsäädäntöä, joka mahdollistaisi esimerkiksi ruokakauppojen sulkemista tai yksittäisten päivittäistavaraliikkeiden sulkemista. Tällaista lainsäädäntöä meillä ei ole eikä ole tarkoituksenmukaista myöskään tehdä. Me katsomme, että se ei ole välttämätöntä. Ihmisten pitää voida asioida päivittäistavaroiden osalta, eli ruokakaupassa, apteekissa, muissa sellaisissa liikkeissä, joissa myydään välttämättömiä tavaroita. Ja tältä osin hallitus ei suunnittele siis näiden tilojen sulkemista, mutta muutoin meillä kyllä tulisi se tilanne, että meillä hyvin pitkälti monet yhteiskunnan toiminnot olisi suljettu, monet yhteiskunnan tilat olisi suljettu, on jo tällä hetkellä suljettu, ja se, mitä meillä on vielä keinovalikoimassa jäljellä, on käytännössä valmiuslain pykälät, ja tuolloin voisi tulla jopa kyseeseen
ulkona liikkumisen rajoittaminen, ja kuten olen aikaisemmin sanonut, näitäkään keinoja ei voida sulkea pois, mikäli tilanne sitä vaatii, eli se pahenee ja meidän on välttämätöntä tältäkin osin toimia. Tätä valmistelutyötä tehdään valtioneuvoston kansliassa, eli valtioneuvoston kanslia varautuu niiden valmiuslain pykälien osalta, joita mahdollisesti sitten olisi välttämätöntä ottaa käyttöön. Tätä valmistelutyötä on tehty viime vuoden puolelta asti ja sitä työtä jatketaan. Kiitos ja yritetäänpä sitten uudestaan antaa Juha Kaijalle puheenvuoro. Eli Juha Kaija, MTV Uutiset, ole hyvä. Kiitos, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu, ole hyvä. Loistavaa. Eli kysyisin valmiuslain pykälistä 106 ja 107, eli ovatko ne siis nyt jo otettu käyttöön ja ovatko ne reaktio tähän Avin ja STM:n tulkintakiistaan ja voidaanko niillä tämän tyyppisiin tapauksiin puuttua vai mikä näiden tarkoitus on? Meillä on täällä myös valtioneuvoston kanslian alivaltiosihteeri Lankkinen, joka voi tätä juridiikkaa tarkemmin avata, mutta omalta osaltani voin yrittää. Eli me emme siis ota näitä pykäliä täysimääräisesti käyttöön. Jos me haluaisimme ottaa nämä pykälät täysimääräisesti käyttöön, me antaisimme siitä eduskunnalle käyttöönottoasetuksen ja sen jälkeen mahdollisesti soveltamisasetukset, mutta me otamme näitä soveltuvin osin siis jo nyt käyttöön. Esimerkiksi tämän pykälän 106 sisällä on viestinnän keskittämistä valtioneuvoston kanslialle, entistä parempaa viestinnän koordinaatiota, ja tämän 107 pykälän voisi ikään kuin luonnehtia tällaiseksi riitojen ratkaisupykäläksi. Eli jos kahdella eri hallinnon alalla olisi erimielisyys, niin sitten valtioneuvosto pääministerin esityksestä voisi tehdä päätöksen siitä, että kumpi taho tämän asian ratkaisee. Eli se on ikään kuin luonteeltaan tämänkaltainen pykälä, jossa voidaan sitten mahdollisia ristiriitatilanteita ratkoa. Ja nämä kaksi pykälää tulevat nyt soveltavilta osin käyttöön, ei kuitenkaan täysimääräisesti sellaisten valtuuksien osalta, jotka vaatisivat sitten käyttöönottoasetuksen viemistä eduskuntaan, mutta sekin on mahdollista. Eli kuten olen todennut, valmiuslain pykälien aktivointi niiltä osin, kuin se on välttämätöntä, niin sitä arviointia tullaan tekemään. Sitä tullaan tekemään myös tällä viikolla seuraavan kerran keskiviikkona, kun me katsomme tätä tautitilannetta ja tulemme arvioimaan niitä eri välineitä, mitä siellä on sisällä. Mutta mitä tulee sitten tähän Avin ja sosiaali- ja terveysministeriön väliseen tulkintaerimielisyyteen, niin näillä pykälillä ei ole vaikutusta siihen, eli aluehallintoviranomainen on meidän normaalilainsäädännön mukaan se viranomaistaho, joka näissä kysymyksissä tekee päätöksen, ja siltä osin nämä pykälät eivät siirrä sellaista toimivaltaa valtioneuvostolle, joka on meidän normaalilainsäädännössä määritelty jonkin viranomaisen tehtäväksi. Eli toivottavasti pystyn avaamaan tätä kokonaisuutta ja juridiikkaa, ymmärrän ja tiedän, että se on hieman monimutkaista, mutta alivaltiosihteeri Lankinen voi avata hieman tarkemmin tätä 106 ja 107 pykälän soveltamista. Kiitoksia. Ja alivaltiosihteeri Lankinen jatkaa tästä asiasta, olkaa hyvä. Joo, itse asiassa pääministeri antoi minun mielestäni hyvän kuvauksen siitä ihan oikeastaan riittävän täsmällisen, ei oikeastaan voi antaa täsmällisempää kuvausta tällä hetkellä. Kiitos, se oli näin. Sitten seuraava kysymys on Päivi Lakka ja Ilta-Sanomat. Ole hyvä. Päivi Lakka, oletko kuulolla? No niin, nyt kuuluu. Joo, ole hyvä. Joo. Tässä puhutaan siis tosiaan ravintoloiden sulkemisesta nyt 3 viikoksi, mutta tosiasiahan on se, että nämä tartunnat kasvaa jotenkin pääkaupunkiseudulla ihan hurjaa vauhtia. Niin voidaanko tässä vaiheessa nyt jo myöntää, että todellisuudessa nämä ravintolat tulee pysymään osassa Suomea kiinni pidempään kuin tuon 3 viikkoa? Kiitoksia kysymyksestä. Hallituksen esitys lähtee siitä, että ravintolat suljettaisiin 3 viikoksi. Sinä aikana, kun ravintolat ovat kiinni, me tulemme viemään eduskunnalle tiukennettua lainsäädäntöä nimenomaisesti aukiolojen, anniskeluaikojen ja asiakaspaikkamäärien osalta. Eli me emme 3 viikon jälkeen suinkaan palaisi tilanteeseen, että ravintoloita olisi ikään kuin normaalilla tavalla auki. Ravintolat kyllä voisivat olla auki, mutta siellä olisi tiukempi sääntely aukiololle, anniskeluajalle ja asiakaspaikkamäärille, joiden osalta voitaisiin sitten huolehtia siitä, että turvallisuus näissä tiloissa säilyisi.
Me näemme, että on välttämätöntä tehdä 3 viikon mahdollisimman laajamittainen sulku sen vuoksi, että epidemia tällä hetkellä kiihtyy erittäin nopeasti, erityisesti pääkaupunkiseudulla, mutta myös muualla Suomessa. Eli ei pidä tuudittautua ajatukseen siitä, että muualla Suomessa tilanne ei olisi vakava. Kyllä on. Useilla alueilla tilanne on vakava ja pahenemassa, ja sen vuoksi tämä sulkutila on kaikilla leviämis- ja kiihtymisvaiheen alueilla tarkoitus toteuttaa. Mutta tämän 3 viikon jälkeen toivottavasti tämä tilanne olisi sillä tavalla parantunut, että tämä kiihtymisen, taudin leviämisen kiihtymisen kärki olisi taitettu, jolloin meillä edelleen on rajoituksia, mutta niiden ei enää tarvitsisi olla niin täysimittaisia kuin mitä ne nyt tulisivat olemaan. Ja meillä tietenkin pitää olla välttämättömyysperusteet ja oikeasuhtaisuusperusteet. Emme voi ajatella niin, että ikään kuin valtioneuvosto ilman näitä pitäisi yhteiskuntaa kiinni yhtään sen pidempää tai enempää kuin on tarpeellista. Kiitoksia. Ja sitten on vuorossa Jenni Tamminen, Uusi Suomi ja Alma Talent. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tässä tulikin esiin nyt tämä, että valmiuslain pykäliä voidaan jatkossa ottaa käyttöön, jos tilanne vaatii, ja myös ulkonaliikkumiskiellon pääministeri mainitsi. Kysyisin, miksi ulkonaliikkumiskielto on nyt keinovalikoimassa mukana, kun sitä aiemmin ei ole käytetty, ja millainen se konkreettisesti olisi, jos sitä tarvitaan? Kiitos. Meillä oli viime keväänä käytössä valmiuslain 118 pykälä, jossa rajoitettiin liikkumista Uudenmaan alueelta muualle Suomeen ja päinvastoin. Eli meillä oli kyllä tilanne, että meillä oli viime keväänäkin tämä valmiuslain 118 pykälä käytössä tältä osin. Eli pyrimme estämään sitä, että tauti ei leviäisi Uudenmaan alueelta muualle Suomeen niin vauhdikkaasti kuin mitä tuolloin näytti. Ja mielestäni siinä onnistuimme. Eli tämä sulku teki sen, että tauti ei levinnyt muualle Suomeen sillä tavalla kuin se olisi voinut levitä. Tuolloinkin sen purimme kyllä etuajassa siitä syystä, että katsoimme, että välttämättömyysedellytykset eivät enää toteutuneet. Eli haluan korostaa sitä, että valmiuslain pykäliä ei käytetä, ellei se ole välttämätöntä ja ellei se ole oikeasuhtaista. Ja mikäli nämä kriteerit eivät täyty, niin näitä pykäliä, siis ihmisten perusoikeuksien rajoittamista, ei voida pitää voimassa. Tämä on tärkeää kaikkien muistaa. Ja nyt me katsomme siis tätä valmiuslain kokonaisuutta ja niitä mahdollisuuksia kahdesta näkökulmasta. Yksi on edelleen tämä samankaltainen liikkumisen rajoittaminen, mitä oli viime keväänä käytössä. Ja toinen mahdollisuus olisi sitten rajoittaa ihmisten liikkumista yksittäisellä paikkakunnalla, esimerkiksi niin, että liikkuminen rajoittuisi vain välttämättömien tarpeiden täyttämiseen, esimerkiksi juuri ruokakaupassa asiointiin, apteekissa asiointiin, sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa asiointiin tai vastaaviin välttämättömiin tapahtumiin. Tämä kokonaisuus on myös valmistelussa, ja tämänkin osalta valmistellaan 2 erilaista mallia, eli toisaaltaan tämän 118 pykälän mukaista, mutta voi hyvin olla, että tämänkaltaiseen liikkumisen rajoittamiseen perustuslain 23 pykälä, eli tämä, minkä nojalla myös tätä ravintolasääntelyä annetaan, niin olisi siinä parempi väline, koska meillä on erilaista tulkintaa siitä, että kuinka pitkälle tämä 118 pykälä valmiuslaissa ulottuu. Sen sijaan tämä perustuslain 23 pykälä, se on perustuslain mukaista säädäntöä ja eduskunta käsittelee sen osaltaansa ja katsoo osaltaansa, että voisiko sitä kautta sitten tämänkaltaisia rajoituksia ottaa käyttöön. Me valmistelemme kaikkia mahdollisia välineitä jo ennalta ja varoiksi sen vuoksi, että me voimme joutua siihen tilanteeseen, että näitä on välttämätöntä käyttää. Sanon sen nyt aivan suorasti, tämä tilanne on hyvin vakava ja pahenee nopeasti, ja se mikä on tapahtunut muualla Euroopassa, se voi tapahtua myös Suomessa. Me emme saa tuudittautua siihen, että tilanne täällä pysyy hallinnassa, vaikka me emme ottaisi niitä välineitä käyttöön, jota pitäisi siinä tilanteessa ottaa käyttöön. Kiitos. Sitten kysyy Saila Kiuttu, STT. Ole hyvä. Saila Kiuttu, oletko kuulolla? Otetaan seuraava kysyjä, eli Elina Hakola, Kauppalehti. Ole hyvä. Mä olen itse asiassa Suomen Yrittäjien medioissa toimittajana.
Mutta olisin kysynyt näistä avien tilanteesta, eli mistä yrittäjät saa tietoa oman aluehallintovirastonsa tilanteesta. Se koronainfo, sähköpostiosoite on niin ruuhkautunut, että vastausten saamiseen menee päiviä. Niin mitkä on teidän ohjeita tällä hetkellä? Tästä avien ratkaisuvallasta olevasta kokonaisuudesta tullaan tiedottamaan alkuviikosta huomenna Etelä-Suomen avin osalta, näin olen ymmärtänyt, ja myös alkuviikosta varmasti muiden aluehallintovirastojen osalta tullaan tästä asiasta tiedottamaan, kun tämä tulkinta erimielisyys ratkaistaan, sen ratkaisee avi, mutta sitä käydään ministeriön kanssa para-aikaa läpi, ja uskon kyllä, että tämä kokonaisuus ratkeaa, ja ymmärrän, että yritykset kovasti tätä tietoa odottavat, ja toivomme tietenkin, että mahdollisimman pikaisesti tämä tieto heille saadaan. Kiitos, ja kokeillaan sitten vielä Saila Kiuttua STT:ltä. Kuuletko nyt, Saila? Kiitoksia. Ole nyt, hyvä. Nyt pääsin vastaamaan. Eli olisin vielä tuosta ulkona liikkumisen rajoittamisesta kysynyt tarkentavammin aikataulusta, että millä aikataululla se voisi olla mahdollisesti tulossa käyttövalikoimaan, jos ei tarkkaa aikaa voida sanoa tässä vaiheessa, millä aikahaarukalla? Niin näiden valmiuslain pykälien käyttöönotto tai vastaavien perusoikeuksia rajoittavien pykälien tarve ja käyttöönotto tietenkin arvioidaan välttämättömyyden ja oikeasuhtaisuuden kautta, eli siihen vaikuttaa ennen muuta epidemiatilanne, mikä on epidemiatilanne, ja tätä tilannetta arvioidaan seuraavan kerran keskiviikkona. Tuolloin sosiaali- ja terveysministeriö ja THL saavat valmiiksi mallinnuksen siitä, että millä tavalla he arvioivat, että tämä epidemia tulee seuraavien päivien ja viikkojen aikana kehittymään, ja he tietenkin siinä arvioivat myös tätä aiempaa kehitystä. Nämä tartuntaluvuthan ovat tällä hetkellä melko korkealla, ja voi hyvin olla, että tällä viikolla ne nousevat entisestään. Eli toisaaltaan tähän arviointiin vaikuttavat epidemiaan liittyvät tekijät, ja tätä arviointia para-aikaa tehdään, mutta näiden toimivaltuuksien käytön pitäisi olla välttämätöntä ja oikeasuhtaista, ja muiden keinojen pitäisi olla käytössä, jotka käytettävissä ovat. Ja nythän me olemme ottamassa tätä koko muuta keinovalikoimaa käytännössä käyttöön ensi maanantaista alkaen. Ja toisella puolella sitten tietenkin arvioimme myös terveydenhuollon kantokykyä ja toimintakykyä. Eli valmiuslaissa on myös pykäliä, jotka liittyvät terveydenhuollon kantokyvyn ja toimintakyvyn turvaamiseen. Ja mikäli sitten tällä puolella olisi sellainen tilanne, että olisi välttämätöntä näitä toimivaltuuksia ottaa käyttöön, niin tuolloin näitäkin toimivaltuuksia jouduttaisiin ottamaan käyttöön. Mutta näihin toimivaltuuksiin ei voida mennä yhtään aiemmin kuin on välttämätöntä ja yhtään aiemmin kuin olisi näin oikeasuhtaista toimia. Eli sikäli sellaista päivämäärää ja hetkeä ei voida antaa, mutta tätä varautumista tehdään ja valmistelutyötä tehdään, että kun sellainen hetki voi hyvin tulla, niin valtioneuvosto olisi valmiudessa heti miten asiaa osaltansa käsittelee. Kiitos. Ja sitten vielä viimeinen kysymys. Heidi Sulström, Yle. Ole hyvä. Kysyisin, että miten ravintoloita tuetaan sulkuaikana? Ja jatkokysymyksenä, että voisiko viime keväänä käytössä olleen nopeutetun lomautusmenettelyn ottaa jälleen käyttöön? Tämä kompensaatiomalli, joka tullaan valmistelemaan kiireisesti työ- ja elinkeinoministeriössä, niin se on valmistelun alla ja ministeri Lintilä vastaa siitä. Ja se tehdään niin nopeasti kuin aikaan saadaan. Sitten tämä viime keväänä käytössä ollut nopeutetut lomautusjärjestelyt ja vastaavasti sitten toisella puolella oli työttömyyskorvausten maksatuksen alkaminen sieltä työttömyyden alusta alkaen työttömille, niin tämä kokonaisuus oli työmarkkinaosapuolten yhdessä tekemä ratkaisu. Ja nyt tässä tilanteessa, ja se koski kaikkia aloja, koska silloin sulku ja nämä toimenpiteet, koronatoimenpiteet koskivat kaikkia aloja. Mutta tässä on kysymyksessä nyt yksi toimiala, ravintola-ala, ja tätä vastaavaa menettelyä on hyvin hankala lainsäädännön ja näiden menetelmien kautta saada tähän aikatauluun ja ylipäätänsä tähän yhteen toimialaan sopivaksi. Eli näin ollen, kun kysymys on kuitenkin siitä, että miten näitä taloudellisia menetyksiä korvataan, niin on katsottu, että se on parempi, että mennään sitä tietä, että kompensaatiolla katsotaan tämä ravintoloille kohtuullinen
kompensaatio näistä rajoitustoimista, jotka heille ovat aiheutuneet. Kiitoksia. Tämä tiedotustilaisuus oli tässä. Kiitoksia kysymyksistä ja kiitoksia vastauksista. Ja tarkemmat tiedot löytyvät valtioneuvoston ja työ- ja elinkeinoministeriön verkkosivuilta ja somekanavista. Samoin löytyy tallenne tästä tilaisuudesta sieltä valtioneuvoston sivuilta. Kiitoksia kaikille ja hyvää iltapäivän jatkoa. Kiitoksia. Kiitoksia.